Pysäyttävällä hirvikoiralla metsästämisen suosio on kasvanut tasaisesti. Se on suosituin tapa metsästää hirviä Suomessa. Käytettäviä koirarotuja on paljon. Yleisimpiä ovat harmaa Norjan hirvikoira, Jemtlannin pystykorva, Karjalan karhukoira sekä laikat. Metsästys tapahtuu alueesta riippuen joko koiran ja ohjaajan välisenä yhteistyönä jolloin hirvet ammutaan seisontahaukkuun, tai sitten seurueen metsästyksenä, jolloin hirvi ammutaan seisontahaukkuun tai seisontahaukun ympärille muodostettuun passiketjuun hirven karkottua haukusta. Pysäyttävä hirvikoira tarvitsee peruskoulutuksen. Tottelevainen koira on helpompi saada kiinni. Metsästyskoulutuksessa tärkeintä on, että koiralle annetaan mahdollisuus harjoitella ja kehittyä hirvien käsittelijänä. Kouluttajan tehtävä on vahvistaa oikeita toimintamalleja. Koira käyttää hirven löytämiseen jälkivainua, ilmavainoa tai hyödyntää molempia tapoja. Löydettyjen hirvet koira pyrkii pysäyttämään ne seisonta haukullaan. Tällöin metsästäjällä on mahdollisuus päästä hiipimään haukulle. Koiran sitkeys hirviä seurattaessa saattaa olla etu tai haitta. Pienellä alueella sitkeä koira kulkeutuu usein naapuriseuran puolelle, mutta isolla alueella sitkeydestä voi olla hyötyä. Mikäli hirvi saadaan kaadettua, koiran ei saa antaa repiä saalista. Mahdollista lopetuslaukausta ammuttaessa koira tulee kytkeä ja viedä pois ampumasektorista. Koiralle voi antaa palkkioksi esimerkiksi palan henkitorvea.